se 30 vuotta aikaa. Kaivoin siihen kuopa eläinten juomapaikaksi. Tässä ei lähellä ole missään. Kilometrin päässä on järvi. Tämmönen hoidettu aluskasvillisuus pois, niin tässä menesty puolukka ja mustikka. Tässä on tämä männikkö ja siinä on jätetty kuusia niin kuin jatkuvan kasvatuksen systeemillä. Mutta siinä käy sillä lailla, että ne tukahduttava mustika ja puolukat tänne. Tässä ei ole sitten myöhemmin marjamettä loppu tästä alueelta. Eli oletan, että kaikilla jatkuvan kasvatuksen alueella marjastus loppuu. Ikävä kyllä. Tässä ollaan ikimetsä tulos noin 100-vuotiaasta kuusikko. Se on niinku raivattu. Siinä on vain tieura. Se on raivattu ja aluskasvillisuus on pois, mutta ei täällä silti menesty. Mikä marja? Vähän on, jossa voi joskus olla. Aurinko paistaa, ei saa hyvää kuvaa. Mutta se on juuri sanoma, että ei kuusikos ja ikimetäs ole marjametsä. Eivät menesty. Erikoinen pahka. Tää on tämmönen säästömettä. Ei 100 vuotta hakattu. Yli puole on kuusta ja vähän mänty. Aluskasvillisuus on jotta sammalta. Ei tule marjoja ennen kuin harvennetaan paljon tai kaikki pois. Tässä on tämmönen kuiva mäki ja tästä otettiin koikkuuset pois. Ja nyt on jo mustikka puolukka tulos aika hyvin. Tarvitsisi ottaa nämä kuuset pois, niin paremmin tulisi. Ei tämmöisissä grässeissä tule mitään. Nyt tulin tämän yli 100-vuotiaan mettähän. Täältä ei ole muut kuin tuulen kaatunut ja kuiva kerätty. Ihan kaunis katelja. Mutta vähän jo yli-ikkästäkin jo. Vaikka tässäkin on aukko, niin ei siinäkään ole juuri mustikasta eikä puolukka. Ja tuolla, missä on enempi puit, niin siellä ei ole mitään. Mielipiteen metästä. Olen 70 vuotta ollut paljon metäs, töis ja vapaa-ajalla. Ei muistitteillä ei olekaan. Puhuisin jo kuvaes melkein kaikki. Hiukan vielä lisää. Maailmassa ei kukkaan pir muret. Miten käy marja mettä te? Nykyisessä vuohotuksessa sem se on vaan päättämässä, kun ei uskalla mettä mennäkään, jos susi syö. Eli marjastus, taimalaisetkin, loppu 20 vuoden päästä, jos näillä ohjelma mennään ja hoidetaan ja suojellaan. Eli vastauksen, mitä paremmin mettä hoidetaan, se enemmän marjoja